Nyt teipataan, onko se päällä? Nyt teipataan nilkkaa. Nilkka tehtävää varten. Joo. Ja ulkosidettä tai ulkokiertoa pitää rajoittaa. Minkä takia, Samuli, sitä pitää rajoittaa? Miten sulle on käynyt? Ja vähän nilkka nyrjähti tässä. Nilkka nyrjähti. Tuli nilkkaraavit. Joo. Olitko pelaamassa jalkapalloa? Ja tultiin sukille siihen aika pahasti. Joo, eli sit laitetaan eka tämmönen sukille tuli. Joo, noin. Ja otetaan vähän lisää täältä ja kiristetään täältä. Pidäpä nilkka tälleen suora. No, hyvä. Hyvä. Jättebra. Noin. Tästä vielä rukko päälle. Noin. Ja toistetaan sama homma uudestaan. Laitetaan se puolikkaasti päälle. Avataan teippiä ja kiristetään täältä tämä tänne. Noin. Hyvä. Sitten taas täältä puolikkaasti päälle. Ja täältä laitetaan lukko. Noin. Tätä voi toistaa 2-3, miten haluaa, mutta mulle riittää tää 2. Ja sitten laitetaanpa nämä ankkurit kiinni. Noin. Et ei lähde karkuun. Eikös? Kyllä just näin. Juurikin näin. Teippi vähän. No, sitten laitetaan tosta tuohon noin. No, hyvä. Ja sitten tulee kuuluisat kasit. Noin, laitetaan täältä. Hyvä. Kantapään takaa. Vähän tuosta kantapään takaa ja alhaalta. Ja mielellään ton teipin päälle takaisin kotiin. Siinä tuli nyt pieni ryppy, mutta ei nyt haittaa. Ja sitten taas sama suunta vähän alemmas nilkan taakse. Nilkan taakse. Taakse. Ja takas tähän päälle. Noin, hyvä. Pidä nilkka tolleen. Sit sama toispuoleisesti. Onpas huono teippi. Tosta. No, kantapään takaa. Oho. Kantapään takaa. Täältä kyllä se menee hyvin, noin. Onpas kireellä. On kireellä? Ei se haittaa. No, hieman saa kireellä tuntua. Kunhan ei liikaa. Pidäpä jalka silleen, joo. Kasi. Noin.
Hyvä. No niin. Miltä tuntuu? Hyvältä tuntuu. Hyvältä tuntuu. Sitten. Ainakin tukeva. Joo. Straklaamista näitten teippien, ja laitaanpa tästä tää tälleen hienosti noin. Ei ollut yhtään ikävää näitä teippejä. Noin. Noin. No niin. Ja sitten tällä vaan kävelet vähän ja katsot, että miltä tuntuu, pitääkö löysää vähän tai kiristää jostain. Kiitos. Kiitos.